DTI, itse me tiedätkö, mun mielestä tarvii reworkin. Tilaa ja tykkää tästä videosta, jos sä oot samaa mieltä kuin mä. Ja kertokaa kommenteissa, ootteko te eri vai samaa mieltä. Ekana on tää hame, joka on yksi koodi-itemi, joku Chupi is back koodi. Mun mielestä alkaa olla tosi tylsä, että toi hame voisi olla ehkä vähän pitempi. Sitten on tää, siis mä tykkään tosta topista, mutta toi hame tossa on mun mielestä ihan hirveä. Toi missä on toi vihreä kohta. Siis sille ei paha niille, jotka tykkää, mutta mulla tulee mieleen se sijainen se lakin alapuolella oleva juttu. Niin joo, ehkä joku rework, että ton sais jotenkin hienommin. Ja sitten on tää elfabätää. Mun mielestä sitä pitäisi tehdä tuota takkia vähän sellaiseksi pienemmäksi. Mun mielestä se on todella paksu toi niinku takkiosuus. Ja toi hattu on mun mielestä aika tönkön näköinen tossa päässä, että se voisi olla ehkä vähän vinossa. Tai joku rework, ettei tarvii itse item adjustaa sitä. Ja sitten on tää RDC 25 toi homma. Toi on tosi hyvä joihinkin muihinkin, mutta jos toissa ei lukisi tota RCD 25 tai jos sen saisi itse niinku sillä vaihtaa väriä. Tykkää ja tilaa kanava, heippa kaikki!